Mutta näiden Asturia-pakolaisten lisäksi on olemassa pakolaisryhmä, joka oikeasti onnistui pääsemään pakoon. Siis ryhmä ihmisiä, joista puhuessa ei tule kuitenkaan mieleen inhimillisyys, vaan luonnonilmiöt. Tulva purkautuu sieltä Unkarin päästä. Kurdipakolaisten virta Syyriasta Turkkiin kasvaa. Sen virta suuntautuu pohjoisen kautta Suomeen. Alueellisen epävakauden lisääntymistä ja pakolaistulvia. Lisääntyvien pakolaisvirtojen. Pakolaisvirtaa Eurooppaan. Välimeren yli tulevan pakolaisvirran valvoimiseksi. Euroopan pakolaisvyöryn takia. Samalla Euroopan etelärajoille. Se Sä tulvii, saapuu koko ajan lisää ihmisiä. Pakolaisten vyöry Kreikasta Makedoniaan jatkuu edelleen jo. Pakolaisvirta. Pakolaisvirta vai siirtolaisvirta? On siis sekä pakolaisvirta että tota siirtolaisvirta. Jos vyöry Italiasta ja Kreikasta muihin maihin jatkuu. Kuvasit tätä, kuinka yritetään padota tätä, tätä tulvaa. Tämä pakolaisvyöry jatkuu. Oikeesti. On vain kaksi ryhmää ihmisiä, joista jatkuvasti puhutaan tuhoisina, pysäyttämättöminä, luonnonvoimina. Pakolaiset ja NHL-joukkueet. Tosin suhtaudumme näihin hieman eri tavalla. Siinä missä Carolina Hurricanes kuulostaa jotenkin sellaiselta, minkä ihan mielelläänkin ottaisi omaa maahansa käymään. Baghdad Hurricanes. Ei niin mielellään. Colorado Avalanche. Yes please, pelataan vaan. Syrian Avalanche. Joo, ei me haluta sitä. Mutta ei vain se, että ihmiset rinnastetaan luonnonvoimiin. Ilmiöstä puhutaan niin kuin se tulisi täysin puskista. Turvapaikanhakijoiden määrän nopean kasvun vuoksi maahanmuuttovirasto on joutunut etsimään hätämajoitustilaa hostelleista ja kurssikeskuksista ympäri Suomen. Kuten me kaikki hyvin tiedetään, niin pakolaisia on maailmalla tällä hetkellä enemmän kuin toisen maailmansodan jälkeen. Mikä täällä Oulun vastaanottokeskuksessa on juuri tällä hetkellä tilanne? No nyt voisi käyttää jo sanaa katastrofaalinen, että jos Siivouskomeroissa asti asuu jo ihmisiä, niin tuota, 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 nyt, nyt, on katastrofi. Kysyn vielä jälleen kerran nimenomaan tästä 37 miljoonasta, jotka puuttuvat tällä hetkellä lisätalousarviosta. Minkä takia näin on? No esimerkiksi nyt tänään, niin, niin tota, pelkästään tässä Karnakalun toimipisteessä, niin meillä on niin kuin 200 asiakaspaikkaa, niin meillä on ollut yhteensä 298 ihmistä talossa. Ja osa heistä on sitten hätäämään otettu hostelleihin. Miksi halusit tulla tutustumaan tänne Ouluun vastan, Oulun vastaanottakeskukseen? No kuulin, että täällä on o, resurssit tiukoilla ja halusin tulla katsomaan nyt paikan päälle. Nämä niin normaalit asiakaspaikat ei tahdo enää riittää. Okei. Okay. Ja jos olet yhtään meteorologisesti suuntautunut, niin äkkäsit jo, että tuossa on ihan selvä ristiriita. Luonnon ilmiöt ovat nimittäin hyvin pitkälle ennustettavissa joten ainakin minä tahtoisin kysyä meteorologilta seuraavaa jos vuonna 2011 tunisiasta alkoi vallankumousten sarja joka vuonna 2012 saavutti Syyrian jossa on tunnetusti murhanhimoinen presidentti Bashir al-Assad ja häntä vastaan taistelevat kapinaaliset kuten islamilainen rintama ja Turkmenin prikaati ja joku porukka jonka nimi suomennettuna ihan oikeasti on Hämylegioona ja heidän rinnallaan taistelevat kurdit, joita periaatteessa tukee Turkki, joka pommittaa isisiä, mutta se samalla myös pommittaa kurdeja, vaikka ne taistelevat isisiä vastaan. Joka taistelee kaikkia vastaan myös Irakissa, jonka saattoi täydellisen sekasortoon Yhdysvallat, joka tukee kapinallisia ja kurdeja, koska haluaa nujertaa ISISin, jonka haluavat nujertaa myös Venäjä ja Ranska, mutta silti Venäjä antaa aseita Assadille, jonka puolella taistelevat Syyrian palestiinalaiset Iranin ja Hisbollah. Niin, tämä sotahan on konflikteille, sama kuin MC Escher Ja ihan oikeasti, jos laittaa Googleen Syyrian sodan osapuolet, niin Google kysyy, että tarkoititko melkein kaikki maat maailmassa. Mutta sen jälkeen antaa tämän listauksen kaikista niistä ryhmittymistä, joilla on läjäpäin aseita ja äärimmäisiä mielipiteitä. Ja tilanne on niin kaoottinen, että ainoa tyyppi koko Syyriassa, jolla menee tällä hetkellä ihan helvetin hyvin, on se, joka suunnittelee näitä logoja eri ryhmille. Niin, tahtoisin kysyä Meteorologilta, että oliko mitenkään ennustettavissa, että ennen pitkää tämä Syyriassa neljä vuotta pyörinyt myrsky aiheuttaisi tulvan, joka yltää myös Suomen rannoille? Kyllä, se oli täysin ennustettavissa. Ai, okei. Okay. Mutta... Tämä täysin ennustettavissa ollut paskamirsky Syyriassa on siis se syy, miksi Euroopan komission puheenjohtaja, eli meidän kaikkien kunkku Jean-Claude Juncker, otti tällä viikolla pitämässä unionin tilapuheessaan niin voimakkaasti kantaa pakolaiskriisiin. Let us be clear and honest with our often worried citizens. As long as there is war in Syria and terror in Libya, the refugee crisis will not simply go away. Junckerin mukaan suurin ongelma on se, että me muut EU-maat jätetään mielellämme koko kriisi EUn rajamaiden hoidettavaksi, koska se sopii kaikille ei-rajamaille. To me it is clear that the member states where most refugees first arrived and at the moment these are Italy, Greece and Hungary cannot be left alone to cope mitä kutsutaan Dublin-menettelyksi, jossa se maa joutuu ottamaan vastuun pakolaisista, jonne he sattuvat ensiksi tulemaan. Menettely on nimetty vanhan dublinilaisen tavan mukaan, jossa ensimmäinen pubi, johon päädyt, joutuu pitämään sinusta huolta siihen asti, että asiat näyttävät taas vähän valoisimmalta. Mikä tietenkin on aivan ihanteellinen tapa niiden mielestä, jotka eivät satu olemaan niitä ensimmäisiä. Edelleen Suomi edellyttää, että Dublin-menettelyä noudatetaan ja se saadaan toimimaan kunnalla ja pelisääntöjen mukaan mennään. Mutta tällä viikolla pakolaiskriisi siis lopulta niin isoksi, että Junckerkin oli sitä mieltä, että se ensimmäinen pubi ei ole tarpeeksi. Pitää tehdä kokonainen baarkierros, jossa on jatkaa tätä aika huonoa analogiaa. EU-komissio esittää kaikkiaan 160 000 turvapaikan jakamista EU-maihin. EU-komissio puolestaan aikoo ehdottaa, että Suomi ottaisi 2400 turvapaikan hakijaa lisää pakolaiskriisin koettelemista maista, kuten Kreikasta. Junckerin suunnitelman mukaan Suomen pitäisi ottaa vastaan siis 2400 turvapaikan mutta sehän ei Suomelle käy, että joku EU-herra tulee sanelemaan, mitä täällä tehdään. Suomi siis lähtee siitä, että EU-komission esitys pakollisuudesta ei Suomelle sovi ja sitä me emme hyväksy. Haha! Siitä sai Juncker. Emme todellakaan hyväksy mitään sun 2400 pakolaista. Meitä ei määräillä. Tosin. On kuitenkin selvää, että, että tämä poikkeuksellinen aalto. Hei, siellä oli taas tuollainen pakolaisluonnon ilmiö. Noin miljoona ihmistä Euroopassa liikkeellä. Että jos tätä ei saada kansainvälisellä yhteistyöllä toimimaan, niin tämä ongelma on jatkuvasti jokaisen EU-maan rajalla, myös Suomen rajalla. Okei, okay. eli meidän mielestä ongelma on kuitenkin niin todellinen, että vaikka emme hyväksykään sitä, että Juncker pakottaa meidät ottamaan vastaan yhtään ketään. Ää, vapaaehtoisuuden pohjalta voidaan edetä, ja se on paras ja kestävä tapa edetä. Joten me tehdään se täysin vapaaehtoisesti. Okei. Okay. Enkä halua kuulostaa pateettiselta, mikä aika vahvasti indikoi sitä, että aion seuraavaksi kuulostaa pateettiselta. Mutta Suomi on aika pieni maa. Ja sen vuoksi meitä kohtaa jatkuvasti kaikenlaisia vastoinkäymisiä ilman, että se on meidän omaa syytä. Eurokriisi tuli Kreikasta, eikä se ollut meidän syytä. Ukrainan kriisi tuli Venäjältä, eikä sekään ollut meidän syytä. Kiinan talous romahti, natsit hyökkäsivät Puolaan, Neuvostoliitto varusteli ydinpommeja, Oolantia pommitettiin Krimin sodassa. Mikään ei ollut meidän syytä. Ja nyt tunisialainen banaanikauppia sytytti itsensä tuleen, minkä seurauksena koko lähi meni sekaisin. Ja nyt ovella kolkuttaa kymmeniä tuhansia pakolaisia. Jälleen. Ei meidän syytä. Mutta eikö kaikista suomalaisinta ole se, että kun me huomataan, että nyt on paha paikka, niin sitten me vaan hanskataan se että jos nyt kerran on paljon pakolaisia, eikä me mahdeta sille yhtään mitään, niin sitten hoidetaan se homma kuntoon. Ollaan vähän niin kuin tämä seuraava jätkä, joka tuli aamulla töihin, tutustui tilanteeseen ja huomasi olevansa todella pahassa lirissä. Mutta ei hän ruvennut vinkumaan, hän vain teki kunnialla sen homman, joka oli pakko. But in the sunshine in northwest Wales at RAF Mona, just up the road from Clan Bayer to Pushquingdroboch, Llan to Silio Gogogog, the temperature got to twenty one Celsius.